Sä tekit kulkea. No mitä sä oikein teit? En mä jaksa selittää. Mut sen luokse mulla ei kuitenkaan menemistä. Ja kotiin piti mennä, kun mut se kivuttelee mulle. No et saunalauteet on perinteinen rasti, kun ne on tullut oikein mokattua. Ei teidän sohvalle pääsi. Jos kerrot mitä teet. Sun Laura on vahingossa katjaksi. No, ei toivottavasti niin pahalta kuulosta. Sängyssä. Keskeen. Siis keskeen? Mm. Onneksi olkoon. Tuo täydet 10 pistettä. No hyvä, että se sulla on hauskaa. Mä en oikein tajua, että ensin sä sailaa kahden muiden kanssa kuukausitolkulla. Etkä mukaan kertaakaan ja nyt sulle enää yksi. No pääseekö ne teidän sohvalle vai ei? No pääsee. Otetaan ehkä vielä toiset kaljatkin kaupan päälle. Ihan sama, jos Jukka olisi kutsunut mua Maaritiksi. Tai Aleksi vaikka Petraks, aivan. Mutta toisaalta vahinkohan se nyt vaan oli. Hanna, hei. Aika freudilainen sellainen. Et Kari olisi niinku alitajuisesti toivonut, että Katja on sun paikalla. No ei oo nyt ihan tyhjästäkään synny. Sulla on varmaan ihan kauhean paha olo. No kun se tässä vähän kummallista onkin. Ei musta tunnu mitenkään. Ei musta oikeastaan tunnu yhtään mitään. Tää on kyllä hyvää viiniä. Toin sulle vähän aamiaista. Vanhaks sinun on hanamatonta vai? Ei, kun ei oo mitään syytä muuten, vaan ajattelin sua ilahduttaa. Täälläks sä luulit mut lepyttäväs? Appelsiinin mehunkin puristin ihan ite. Se on samanlaista kuin mitä juotiin Teneriffalla aina aamiaisella, muistatko? Muistin mä senkin, mitä sä aina aamiaisen jälkeen säntäsit sinne rannalle niitä pimuja tiirailee. Just joo. Hyvää huomenta sullekin. Sun äidis ei armoa anna. Aha. Kuka on laittanut aamiaista? Herättiin Nikon kanssa sen verran aikasi. Oltiin jo kylmyssäkin. Eikö se oltukin äitin kyltää? Pääsen muistat kuivata taipeet kunnolla. Mä vaihdan sille eilen vaipat niin vähän punotti. Kuivattu on. Siinä lattialla voi olla vähän vetosta. En tullut ajatelleeksi. Kansikin varmaan siirtää Nikon sänky takas mun huoneeseen. Viime yönä nukahdettiin tähän. Mut mitäs Ville siitä sanoo, jos mun lapsi nukkuu sun huoneessa? No ei se joka yö täällä ole.
Laitsit heivattä sana sänky takaisinpäin. Esimerkiksi. Niin kun menis siitä ihan sekaisin. Pitäisikö mun kertoa Villelle sit totuus? No, ehkä sun kannattaisi ensin katsoa, tuleeko teidän jutusta mitään. Kun et kerran alun perin kertonut sille totuutta. No kokosit vielä toisen niin sun huoneessa. Mut nyt me mennään joka tapauksessa pukemaan. Laskentaa lehtisi mainittiin ja rakentanko peiliä, rakentanko peiliä. Mitä? Musta sä oot vähän kohtuuton. Järvissä mielessä. Isän hiilostamisessa. Sä oot jo monta päivää kulkenut niskakyyryssä, vaikka on mun käsittääkseni edes tehnyt mitään väärää. Pysyyhän ainakin paikat ojennuksessa. Mitä sä tarkoitat? No kato nyt, kuinka siistiin kuntoon sun keittiönkin laittaa. Senkö takia sä sitä piinaat, että sä et sen kerrankin osallistumaan kotitöihin? Kyllä mä olen vielä vähän loukkaantunut. Keskata menemäsi nainen, ei jäädä tarvitse. Sulla meni myöhään, Aleksi. Mitä? Onko sulla käynnistymisvaikeuksia? Ei kun, siis mä olin Aleksin luona yötä. En sitten viittinyt jotenkin tulla tänne. No, olet sä Aki syynyt aamiasta? No niin. Laurahan meni ihan oikeesti, en tarkoittanut. No sattuuhan noita. Seppo Kulta. Mitä oot sä ollut Fajankin kanssa? No en tiedä, jos onkin. Oi helvää. Tuo on kyllä niin kiva kiusata. Onks mä siis sanonut anteeksi? No jos vastaisuudessa muistat, kenen kanssa oot sängyssä. Mä lupaan. Mä en tajua, miten mä... Te jätti botti haussa vai? Tulis nyt edes sen verran, että sais yksiön kalliosta. Mm. Siis Elina oli vakarille? Ei, mulla itelle. Loppus tää kyykytys. Vai niin, onks Ulla vielä pahana? No siitä lähtien, kun se yllätti Marjan mun kimpusta, mä oon viettänyt yöni sohvalla. Oot sä yrittänyt lepyttää sitä? No, mä oon tiskannut, mä oon siivonut ja vaikka mitä, tänä aamuna vein aamiaisenkin sänkyyn. Eikä sekään auttanut. Hyvä, etten saanut kananmunasta päähäni.